I never planned to have main characters in Sun and Moon. However, as the project kept going, it started to make sense to focus more on Vanilla and Annie-Dale, as their characters develop from commoners to a Sun and Moon, while their family bonds keep these two opposites on the same side. Ja sä tuut sieltä tolleen juoksuaskelin paikalle. Mm. Mä en muista, mikä oli eka refla. Vanilla, where have you been? I promised the messenger I would give this to you. Se official voi, ehkä siihen voi vielä tuoda enemmän sitä miettimistä. We don't need to share everything. I was just being curious. I'm sorry. No nyt tulee kyllä ne. Mm. Tuohon tulee tosiaan, mä en tiedä huokasit sen syvään tuossa kohdassa. What is it? Can I see it? Please don't. Come on, it cannot be that secret. I'm sorry, we need to change things because we can't see the cars in the background. We see the streets there, so we can see movement of cars. Nyt linja on hyvin melkein tonne avo, tonne missä näkyy tie, että siellä vilkkelee autoa. Eli mun pitää olla tänne. Niin, eli enemmän näin. Niin kuin näin, kyllä. Mutta voit olla, että voit olla siinä, toihin vaan. See the compositions in there. Would you like to explore the border with me? The border? You have to be kidding me. Mä luulen, että mä oon sanonut Dale. Kuvaat sä Samson hyvää hairstylia? Yeah! Onks se jotain? No se on tämmönen The hair! Kuinka te... Mä luulen, että pitää syödä selkiä. Kato hieman mun kasvi. Keep on doing this. Palo ylöspäin. Sä saa piiskaa silleen. Hakataan. Se on maito horsmalla. Laita jotain horssia sinne kuppiin.